No niin, istutapa alas ja pitääpä tässä miettiä mitä sanoo. Mulla pitää poistaa aika paljon videoita, missä mä oon vähän... Ne videot ainakin, missä mä oon sekaisin ja mä oon joudunut nyt tosissaan miettiä mitä mä kerron ja sillä se liittyy aika paljon noihin semmoseen tietyllä tavalla kunnioittamiseen. Ja mun kulttuuri ja sillä mäpä kerron semmosia juttuja, jos joku oikeesti haluaa hakea apua, niin kun hoitotasoja on niin monenlaisia ja kaikille on oma. Joillekin on Minnesota-hoito, mulle se ei toimi. Joku pääsee uskoavulla, mulle se ei toimi. Ja joillekin se on lääkkeitä hoito ja joillekin se on tää korvaushoito. Ja mulle tää korvaushoito on passeli, koska on mennyt niin paljon noita opiaatteja sillä. Mutta mä tätä suosittelen, että tää on viimeinen vaihtoehto. Mutta mä oon aika ylpeä itseestä, että kuinka paljon mä oon noussut. Mulla viime viikko tuli vähän, niin kuin, ja toissa viikko, että 2 viikkoa mulla meni huonosti. Ja... Mutta nyt on taas noussut ja mä keskityin itteen. Ja... Näistä videoista on ollut paljon puhetta ja moni luulee, että niin kuin dissa, että mä oon sekaisin. Joissakin videoissa oon ottanut jotakin ja mä oon sanonut niissä, mutta ne mä tuun poistamaan. Mä lupasin. Ja se, että jos haluaa apua, niin kyllä niin kuin sitä saa, mutta sitä pitää vähän anella lainausmerkeissä. Se ei tuu hetkessä, tuliskin. Mutta niin kuin, jos sitä haluaa päästä eroon, niin sitä pääsee. Pääsee ja mulla on pitkä taistelu tässä edessä. Ensi viikolla alkaa työt ja se, että huumeet, niin kun ne lopettaa, niin se siihen pystyy kukaan tahansa. Mutta se, että sitten pysyt irti niistä, se on toinen juttu. Mulle tää vlogien tekeminen on yksi tapa, että miten mä pysyn erossa, että kun mulla ei ole kavereita hirveänä. Ja mä haluan olla yksi. Just sen takia, koska kaikki mun kaverit on käyttäjiä. Mä haluan nää huumeita. Ja mä haluan olla paremmassa kunnossa, kun mä menen mun sukulaisten tyköön. Ja haluan, että ne on musta ylpeitä. Mutta mä oon tämmönen persona, kun mä oon. Ja... Enkä mä ala muuttumaan niinku kenenkään mieliksi. Mä toivoisin, että musta tykätään tämmösenä, kun mä oon. Mulla on niin paljon työstettävää vielä, mutta mä oon tehnyt ison työn. Ja mä eilen pähkäilin niin paljon asioita, että... että mikä on mun eduksi ja mikä ei. Ja näitä asioita vielä pitää pähkäillä yksin ja sitten ammattihenkilön kanssa ja vertaistuki. Mutta mä itse henkilökohtaisesti, mä en noita ammatti-ihmisiä, niin ne ei oikein pysty auttamaan mua. Tai sillä, että musta tuntuu vaan, että ne ei ymmärrä mua. Tällä hetkellä ainakin mun oma työntekijä on semmoinen. Mutta on myös semmoisia tahoja, jotka ymmärtää. Tässä tukiasunnossa, missä mä asun, on tää paikan johtaja. Se on tosi mukava, auttanut mua. Iso kiitos hänelle. Ja sitten perjantaisin täällä Kokkolassa on semmonen vertaistukiryhmä. Sinne kannattaa mennä, niin kuin, totta kai selvinpäin pitää olla. Se on niin kuin, sääntö yksi. Sitten kaikki, mitä siellä puhutaan, niin se jää sinne. Ja sinne siellä ei juoruta kenenkään asioista, että ja kaikilla on erilaisia ongelmia, mutta jos niin kuin just pähkäilet, että miten sitä apua haetaan ja on vähän sormi suussa, niin
otat paikalliseen A-klinikkaan tai terveyskeskukseen yhteyttä ja sanot, että minkälainen ongelma sulla on ja sä haluaisit apua ja kerrot sitten, että minkälaista apua oot vailla ja minkälaista käyttöä ja näin, mutta ne ei voi sulle heti sanoa, että no niin, joo. No niin, että huomenna sulla on paikka ja näin. Se on pitkä prosessi. Sori tässä, mä heiluin, kun mulla alkoi vähän vessaamaan. Joo. Mulla oli eilen, kun jäi se ilman lääkettä, oli tosi huono päivä, eikä jaksanut tehdä mitään. Mulla piti poistaa videoita, mutta mä en pystynyt. Mulla ei pysty edes avaamaan puhelinta, ja kun mulla oli niin huono olo. Ja sillä että tuo korvaushoito siinä on mielellä, se on oikeasti hyvä juttu ja mä eilen älysin, että mä voin lähteä enää seikkailemaan tältä mun paikkakunnalta mihinkään toiseen paikkakuntaan. Sitten vasta kun mulla on kotilääkkeet, niin mä pystyn lähteä, että nyt mun pitää olla maltillinen. Ja se oli ihan hyvä herätys. Mulla on pakko sanoa, että tää auttaa tää puhuminen mua ja mukava, kun saanut tsemppejä ja sen semmoista, että mulla on pakko nyt antaa aikaa itselle. Ja mä kyllä niinku ohjaan asiani sillä lailla, miten ohjaa, että en mä halua loukata ketään ja mä kunnioitan niitä, jotka oikeasti ansaitsee sen kunnioituksen, että mä oon tehnyt tosi tyhmiä juttuja, niin kuin kaikki ihmiset on tehnyt. Ja, mutta mä oon tehnyt virheitä enempi. Mutta nyt mä oon pikkuhiljaa alkanut oppimaan niistä ja joku päivä mä menen pyytämään anteeksi niiltä ihmisiltä, jotka joille mä oon sen velkaa. Mutta mä sen kummemmin tässä alan niistä kertomaan, koska se ei oo kenenkään mun ja niitten asia. Mutta se on ihan hyviä herätyksiä tullut. Mä haluan luopua tästä jutusta, koska tää auttaa mua, että mä en tee ihan mitään vaan ennemmin, mitä niinku kikkailen tuolla kadulla ja vetelen kaikkia menemään, kaikkia myrkkypaskaa, että ja sitten jossakin vaiheessa, kun mä oon antanut tarpeeksi puhtoita seuloja, mä pääsen kokemusasiantuntijakoulutukseen. Se mulla olisi tähtäimessä. Mutta nyt mä luovun ihan kaikista pilvenpoltosta, kaikista. Jotenkin mulla tuli semmoinen herätys. Mä en voi olla enää niinku piireisen, mitä käytetä. Se on vaan tyly fakta. Joku pystyy siihen, tosi harva pystyy. Se on yksi juttu, mitä mä suosittelen, että jos haluaa lopettaa huume, niin sitten lopeta se seura, missä käytetään, niin älä pyöri niissä. Joo. Tässä oli tämmönen video, pohdiskeluvideo ja kertoi kuulumisia, musta nyt ei ole kuulunut vähän aikaa ja mä en tee niin tihiä tahtiin näitä videoita ja aina keskittyy noihin työjuttuihin, että mulla ei tullutko viime, mulla piti kolmesti käydä viime viikolla. Maanantaina mulla oli sairauslomaa, keskiviikkona mä kävin, perjantaina mä en mennyt, koska mä en ehtinyt lääkkeelle ajallaan, niin en pystynyt menemään, mutta joo. Mua ei haittaa, jos joku nauraa ja ilkkuu ja tälleen, mutta se on säälittävää. Mutta mä enää kerron niin henkilökohtaisesti mun juttuja, koska ei ne ole muita asioita. Kerron mä mun päivän kuulumiset ja sillä lailla, mutta niin yksityiskohtaisesti tai aiemmin.
ja videoita lähtee paljon pois. Se on semmoista, semmoisen, että mulle kunnioitettavasti sanottiin siitä, niin se olisi epäkunnioittavaa, että ne jäisi. Joo. Tai elekää ihmisiksi, mäkin pyrin siihen. Ja elämä ei ole helppoa, vaikka olisi miten päin. Ja mä oon tämmösiä, mä haluan pohiskella ääneen. Ja kun mä en ole tyhmä. Mä oikeesti on järkiä, mutta mä en aina vaan käytä sitä. Ja siitä mä oon saanut vähän maksaa niinku elämässä. Joo. Mutta joo, nyt mä keskityn itteeni ja oon itekseen ja alan taas reinailemaan, kun on lähtenyt flunssat. Ihmissuhteet, niin niitä tulee ja menee ja mä haluan vaan mun lähimmäisten kanssa olla hyvissä väleissä. Ettei siihen mä tähtää. Joo. Rauhaa ja rakkautta kaikille.